tai vuosihaaste eli eat it or wear it. Tämän pointti on, että me valitaan ruokia, sit meidän niinku pitää joko syödä se, ruokalusikallinen sitä, tai sitten pukea se. Ja meidän kaverit kävi kaupassa valitsemaan meille ruoat, niin me ei tiedetä mitä ne aineet on. Me sit vaan arvotaan ne tuolta ja joo, mennään vaan suoraan videoon. Mä otan nyt täältä arvotuspussista meidän ekan numeron. Arvotuspussi on hänellä. Numero 3. Oh my god! Jansson fileet ja Helmi vihaa yli kaiken kalaa. Mä voisinko syödä? Oh my god! Siellä on tosi suikale. Sun tarvii syödä yksi suikale. Syö. En syö. Mä voin pitää tän kalahatun vähän. Numero 6. Tässä on tätä sushi-inkivääriä. Hyväk. Risonella olis toi sun pyy. No höö. Tää polttaa kyllä. Numero 8. Ei, miten vaikka... Yök! Yök! Mä en oo syömässä tota. Mä teen sun hakeen. Tää on elämän paras päivä. Yök! Tuli myös kokkaa päästä! Kettu. Se on hieno, mun koskeri. 5. Tosissas! Purejuurisalaatti. Numero 11. Näyttävä salattu niin lähempänä. Marinointikasti. Sä et sano sitä. Okei, en pysty. Mä otan tätä vaan mun päälle. Ja mun Oh my god. Niin joku kruunu. Seitsemän. Sinappi, huna ja viinietikka. En mä vihaa sinappia. Ja etikkaa. Sinappi, huna ja viina. Kyllä se on korvas. Seuraava numero 4. Voi ja kastike. Tätä niinku tippuu mun selkää pitkin tonne. Kyllä se soijakastike, se on ihan hyvää. Sä tiedät, mä en tykkää soijakastikkeesta. Joo, mä olin laittamassa käsiä korvan taakse. Ei kun... Kaada vaan mun päällä. Tossa on kala. Helmiina. Helmi. 10. Ei se oo se kalaöljy, eikö se oo? Tai joku thaimaalainen kalakastike. Tarviis apua. Helmi näyttää siltä, kun sillä olisi otsatukka. Ai se on tää niinku kalaa. Tänään mä opetan teille, miten marinoidaan esilä. Ei yök. 2. Mulla tulee niinku... Okei, no niin. Mä sain tomaattisoossit ja mä taidan kyllä itse syödä tätä. Okei, no niin. Tomaattisoossia. Tähän se oksennusta otin. Pystyt. Pelaamaan mattikastiketta. Ei, se ei oo syömistä. En mä pysty lähtee. It's a tomato party, you cannot get in. Ja mä otan loparit. Mä lopetan YouTuben, mä en jaksa enää. 12. Otatko päälles? Joo, ei. Vegepasteja. Mä tiedän, mitä putkilla voi olla vegepasteja. Mä tiedän. Vähemmän. Tää on hattu. Enempää. Meillä on enää yksi jäljellä, se on kananmunia nyt. En kyllä syö, niin mä otan sen ihan suosioon vähän. Nyt jos koska, niin please tilaa meidän kanavaa. Ai kun et sä katsot tää nyt naapasta. Kiitos kun katsoit meidän videon. Tilaa kanava tykkää videosta. Ja me nähdään ensi videossa. Moikka! Moikka!